pitkästä aikaa. Ei ollut mitään ideoita eikä mitään, että mistä filmaisi ja tälleen, niin mä ajattelin tehdä vähän niinku vlogia nyt, että mä keksin yhden aiheen, mistä vois puhua, että olisi kiva kertoa tästä jutusta. Tässä lähti. Neljätoista syytä, miksi alkoholia pitäisi tarjolla työpaikalle. On hyvä syy tulla aamulla ajoissa. Stressi vähenee. Kommunikointi on rehellisempää. Palkkasummasta valittaminen vähenee. Viides. Krapulan takia ei tarvitse jäädä pois töistä. Lämmityskuluissa syntyy säästöjä. Töihin tullaan mieluummin kimppakyydillä tai joukkoliikenteellä, joten pysäköintitilaa tarvitaan vähemmän. Tyytyväisyys työpaikkaan lisääntyy. Lomien tarve vähenee, koska tullaan mieluummin töihin. Työkaverit alkavat olla mukavampia. Pasi välillä linsaa ja ruotavaa. Hei, nyt on pikku pausikka. No, ensin vettämme. No. Tuo on Sero. Coca-Cola Sero. Maistaa vähän näin. Mä kerron lisää vitsejä kohta. Hyvä on. Nyt on laulattaa jostakin jouluna. Lauletaan yksi laulu tänne. Ennetsi valtaa loistoa, en kaipaa kultaa akaan, vaan etsin ollut pulloa ja korkin avaajaa. Hei, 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 hei. Tässä on yksi juttu, mitä voi sanoa baarissa jollekin tarjoilija. Mutta se menee näin. Hei tarjoilija. Tuo mulle yksi koskenkorva. Kolallako? Ja tuokaa vaikka lumiikan lapiolla, kunhan se tulee nopeasti. Mistä tietää olevansa liian lihava? Uimasta palataessa Green Beastin miehet heittävät takaisin veteen ja huutavat, että save the whales. Tässä oli vähän henkilökohtainen vitsi. Mitä eroa on puujalalla ja puupäällä? No, puujala voi vaihtaa. Oho. Hääpuhe suomeksi ja viroksi. Arvoisa hääpari ja häävierat. Aulinen tulapulma. Aulinet naima rauhas. Sen vuoksi ajattelin sanoa muutaman sanan. Seleperast, papata malliksi, naima astelman. Sitten noin. Odotapa. Tämä nuori pari on odottanut hartaasti avioliiton solmimista. Teema tuplapulma on harjoitellut himosilmin naimapuuhaa huipennessua. Muista siis sulhanen. Sest, moista naimapoju nemaa konstit. Ste. Ja katsohan morsian. Siis katsu naimen sietsyä.
naiman etitsy. Rakkaus on kuin ikä, sitä on mahdoton salata. Armastus lieb kuin daisarit, mihin liippuppo ne sullosit? Mihin sullosit? Koska rakkaallasi on iloinen nauru, saat hänestä hyvän elämän toverin. Kui su armastus saab ilmoille helaa, voihke, vaihke, temaat ruleb tule sulle sitkiä hetekaa polkia. Ei helekät. Opa. Sulhasella on tahtonsa, mutta morsiamella on keinonsa hänelle. Naimapoju rintakarva, rapsuttaja, hamua, aga nalmen meneitsyt, konstin lokapöksy, juksad. Saatanko heille onnea aina ja ikuisesti? Niin, sä valuuko teil varkit, lukuloit aina vain ajattuiseen? Ei itse. Ja ei meillä muuta tällä kertaa ollut. Mä otan joku päivä lisää noita vitsejä, mutta pitää löytää, miettiä vähän ja kirjoittaa alas. Mutta kiitos tällä kertaa. Se on moro.